Arva ja Eetu Puhakainen. Ja katsotaanpa nyt sitten. Numerolla 17 Janne Mukkala. Katsotaanpa numerolla 38 Antti Ahtila tulee maaliin. Ja hän tällä hetkellä neljänneksi nopeimmalla ajalla. Tää tullaan numerolla 116 Albertti Juhola. Juhola kellottaa 9.16 ja se vie tällä hetkellä kuudenteen sijaan. Numerolla 5 Antti Hänninen. Nyt mennään sinne kärjen tuntumaan kolmanneksi. 98. Ja juurikin Juupaluoma. Ja katsotaan, Juupaluoma lyö pohjaajan. 8.48. Mutta Emil Pohjola heti perään. Juupaluoma löi pohjan. Ja Hännisen välinen ero on noin 7 sekuntia, eli Juupaluoma kasvattaa. Ja sijalle 8. Ja maaliin 3-2-8, Aksu Keurulainen.
Thank you.